Mikäs se on se karva kasvaisi sitä trimmaa? No, se oikein, sit semmonen? On se semmonen vitun punkkari kyllä sitä keväällä. Suomi oli sitä mieltä, että auto täytyy saada kumppaa. Niin se oli. Ei sillä sit hirveen polte oo kokeilla sun pyörää. Niin menee Vilma nyt siitä helvettiin. Pars, pars! En mene! Ahtaat on välit, mutta kyllä sopuli siellä antaa. Mun sukat kastuu. Meinaatko, että se rupee panikoimaan? Mitä? Että se vähän niinku panikoi sitten. Sit vaan jonnekin. Niin. Teipin kanssa tästä surata. Okei. Mä yritin saatana googlettaa kovin.